Mulla kun ei noita kenkiä juurikaan oo, niin näytä tämmöset Airwalkit vitosella kirppikseltä. Mun mielestä ihan jees. Mä oon nyt pikkusen näillä jo kävellyt, mutta täällä tosiaan oli vielä toi logokin tuo sisällä. Se on vähän kulunut pois, kun on sen verran tullut käveltyä. Muuten aika suht siistit kengät on. Ja vähän käytetyt, niin mun mielestä ihan jees löytyy. Eikä ollut tosiaan hinnallakaan pilattu.